Vuorossa on uutisia suomen ja karjalan kielellä. Studiossa olen minä, toimittaja Julia Pitonova. Hyvää huomenta. Kalevalaisten seura piti tällä viikolla vuoronmukaisen kokouksensa. Paikan päällä kävi myös kuvausryhmämme. Periodi kantalo kerevy ei kalevala jen seura kuulu juarah vastu pagežemah seura nruodalois da kundelimah luvendu o maskodi rannas. Kerehmio aloitettih čomal muzikal. Kandali hel soitettih kulkuset folkloru jouku kuulu jat lapset da heen opastai Tatjana Beleeva. Koko Netali, me tiemme 28. päivää juhlita Kalevalan päiviä. Me olemme kalevalaisia. Meillä tuli tänä päivänä Tietoakademian ruotaja Maria Kundazorova. Hän tutkii Kalevaloa, hän hyvin tietää kaikkea, niin hän meille kertoo Kalevalasta. Luvendon teemannu oli Kalevala da Kalevalan nähtävykset. Maria Sanelia tullu žila eri luodužas mifois, mitkoskietah Kalevala epossua, Elias Leonorutan matkois Karjaloa myöte, da runulois kuda mihei kerei. Meidän vanha uhut on muutettu joskus Kalevalaksi, sen takia kun siellä oli niin paljon niitä runonlaulajia. Tietysti meitä kiinnostaa oma synnyinmaa, missä me olemme tietysti kasvan, missä me olemme opastun, mistä meitä piästetti elämä. Ja se on tietysti oikein semmoinen kulttuurikumppani minun mielestä. Kaikkia koskeu Karjalassa, kaikkia karjalaisia. Seuralaiset kerevytäh kaksi kertoa vuvies. Vastavuksi tulla, kui Kalevalas roinnuot, mungai rahvas, ket kodvan elitti sie ruottih da pandih omii vägelöi piirin kehittämiseksi. Kalevalan seura on jo moni vuosia ollut semmoisena, niin kuin miten minä sanoisin, asiantuntijana täällä Petroskoissa, sen takia kun meitä, mehän me kaikki syntyneet elää siellä paikassa, missä emme elää siinä paikassa, missä me olemme syntyneet. Tai kun täällä alkoi olla aiheisemmisiä Kalevalan ihmisiä, no me kuitenkin olemme ylpeät siitä, jotta minä olen itse Kalevalan piiristä, olen Vuokkiniemen kylästä, että olen kuullut ja tiedän, että Elias Leonorut on siellä käynyt monia kertoja. Kerehmän aikoa paistaa 10. karjalaisen kerehmässä kudeirodio syvyskuussa. Seuralaisia kutsuttiin yhtymään delegaatujen vallitsuksi, kun vallita rahvastuu, että lähtöä kerehmään pakeisemmin seuran puolessa. Anna Tiškina, Ivan Trofimov, Dmitri Hambir, viestit Karel Petroskoi. Äidinkielen päivän merkeissä veskelyksessä pidettiin harrastajateattereiden juhlakukastukummua. Veskelys Etnokulttuurikeskuksessa teatterin ystävät esittävät näytelmää karjalan kielellä. Kaikki nuorimmat artistat veskelyksen keskiskolan toisen klossan opastujat yhteis oman opastajan Oksana Serebrennikovan kiel avatti jo 18. teatru proznikan. Heidän joukon nimi on karjalaiset. Hoslapset ei paista karjalaksi, gaulla rakkahat osuttama, da hyvel mielil opastutak sen tämän virkehen spektakli nishkoi. Ken sinä oot? Sinäkin saat njau! Minä oon kukki, minä saan kukkiriku. Tänä vuonna myö varustimo suornan Kembo sanoi njau. Ylin suuri ruodo oli, esimei valitsimo suornan, sit pidikende sanat, sit opastoimo sanat, vie luoimo kodizen, da koiran kodazen, da tuhjoizen, kaikki mini kaksi kuudu. Karjalan kielisen teatru proznikan veškelyksis panialgu kirjaston hoidai Lyubov Prisoškova vuvennu 2006. He ohjai oma muolazet kluban rodua. Klubalazet rakka halottavut tih teatru rodoh omal kielil. Kase pidao sikse pidea, štob karjalaisen kieli hätkem bäs koulus, da vi eräs vi mohzit vi venilaine tahto paista karjalaksi. Anna inäin bi ravasta kulta karjalaisen kieltu, sehän on hyvä, elejes. Veškelčat iče ečitea knjigois mi da ozutto, iče kirjuteta ozutelman da ohjata, iče ozuteta. Oma molazat kluban kudžojimetas teatru varustetene vuon kolme ozutustu. Yksinizon pädevi pädemetöi, Vasilij Firsovan kerdomuksan mugah.
Lotonukko, hän on minun pedämätöi. Siitä minä hänellä latjetta pesen, eikö voi nimetä ruodua. Halkoloi halkoa hänellä. Larisalla on toinen ukko. Yleen hyvä yksi on ukko hänellä. Hänellä on kaksi ukkoa. Yksi ukko jalloin valppo, jalkoi pyyhkiä hän verjäljy. Ja toinen ukko on häpäinen hänenkään. Syöttää vähän tätä juottaa. No, чтобы oli meille kummo rahvaa, sen tässä otimme siihen spektakleisen, чтобы rahvaa nagrittaa. Tänä vuonna on moni ruoosotettiin vaiveskelchat. Teatru joukko toisi skylispäin ei piesty tulema. Gaheidu vuotetaan teatru proznikka tulien vuonna. Olga Ognieva, Matvei Kiprushkin, Ivan Trofimov, Alina Malyshova, Vestit Karjala Veskelis. Tänään Petroskuin kansallisessa kirjastossa pidetään Sampo Myllyä etsimässä kirjan esittelytilaisuus. Tapahtuman kynnyksellä kirjailija Jana Semuiteliite kävi studiossamme ja kertoi meille, mistä on kirja ja kenelle se on suunnattu. Hyvää päivää. Päivää. Mikä on Sampo Myllyä etsimässä kirjan perusajatus? Kirjan lähtötilanne on se, että nuori poika lähtee etsimään seikkailuja, onnea ja itse asiassa ehkä omaa itseään. Hän tuntee syyllisyyttä siitä, ettei hän elämänsä aikana tehnyt oikeita töitä ja itse asiassa ei osaa mitään, vaikka hänellä on paljon aikaa edessään. Ja näin mekin tämän kanssa mietimme enemmän itseämme taitojen ja ominaisuuksien kautta. Ja kirjassa tuodaan esiin myöskin päähenkilöiden motiivia ja suhtautumista pelkoon ja riskeihin. Ja samalla pääsankareiden seikkailujen kautta kirja kertoo Karjalan nähtävyyksistä ja matkailukohteista. Mitä tietoa lapset poimivat kirjasta? Lapset saavat tietää, miten Karjalassa elettiin vuosisatoja sitten, miten kalastettiin, metsästiin, hoidettiin karjaa, mitä silloin laulettiin, mistä saatiin inspiraatiota, no, miten tehtiin rautaa, no ja paljon muutakin hyödyllistä informaatiota Karjalasta ja sen muinaisesta elämästä. Siellä kirjassa on aika paljon matkailukohteita. No ensinnäkin kuuma ilmapallolla lapset pääsevät Valamon saarelle. Ja sitten lasten kanssa me pääsemme Kiisin saarelle. Sitten siellä pohjoisempään ja Paanajärvelle. Siellä lapset tapaavat Väinämöisen ja heillä on edessä myöskin tapaamiset Ilmarisen ja Lemminkäisen kanssa. Kuulostaa erittäin mielenkiintoiselta ja jännittävältä. Minkä ikäisiä lapsia kirja kiinnostaa? Ensinnäkin teini-ikäisiä ja nuoria lapsia, jotka harkitsevat tulevaa ammattia. Ja toivottavasti aikuisetkin lukevat mielellään tätä kirjaa ja saavat uutta tietoa Karjalasta ja siitä, miten lapset suhtautuvat aikuisiin. Sampo Myllyä etsimässä on lapsille tarkoitettu fantasiakirja. Niin. Onko se ensimmäistä kokemustasi fantasiakirjojen kirjoittamisesta? Voi sanoa näin, mutta sen yhteydessä jokaisessa minun kirjassani on sellaisia maagisen realismin piirteitä. No esimerkiksi Sudenmurcian novelle on sellainen fantastinen ja maaginen kirja, sanoisin näin. En ole realisti elämässäkään. Olen sellainen salaperäinen ja fantastinen ihminen. Ehkä tästä kirja saikin alkua. No kyllä, mun elämästäkin, lapsuudesta, lapsuuteni toivomuksista. Ja. Mikä inspiroi sinua kirjan kirjoittamiseen? Sain inspiraatiota Sergei Chinyonovin piirroksista. Vuosi sitten minä näin nämä piirrokset ja sain tietää, että monta vuotta sitten suunniteltu kirja ei onnistunut.
sitten ajattelen, miksei kirjoittaisi uutta kirjaa näiden piirrosten perusteella. Niin ja ryhdyin työhön. Oliko jonkinlaisia vaikeuksia kirjoittamisvaiheessa, luomisvaiheessa? Kuvien kanssa tuhuilu teki hyvää. Ja silloin kun oli sellainen tunne, että teksti ei kulje tai ei synny ollenkaan, niin katsoin näitä kuvia. Sitten muistelin lapsuuttani ja sitten lapsuuteni toivomuksia. Kävin Äänesen rannalla, hengitin sitä raitista Äänesen ilmaa ja sillä tavalla sanatkin tulivat silloin. Ketkä osallistuivat kirjan tekemiseen sinun lisäksi? No tietysti Sergei Chinyonov, hän tekee aika paljon uusia kuvia. Ja myöskin kirjan on taittanut Vitali Nakonichny, hän on Revontulet kustantamon päätaiteilija. Siis teitä oli kolme? Meitä oli kolme, joo. Yhdessä teimme työtä. Kiitos Jaana keskustelusta. Toivottavasti lapset tykkäävät sinun uudesta kirjastasi. Hauska lukemista sitten. Petroskoissa esitettiin dokumenttielokuva Toive kansanmusiikin laulu- ja tanssiyhtyeestä. Sen keskipisteenä on yhtyeen jokavuotiset luovat lomat. Ohjaaja Irina Chumakova on karjalaispäin. Hän loppi Piiterin ohjaajien ja käsikirjoittajien korkean skolan. Dokumentu filmu Rahvahan muusikan Toive ansamblih näihti on hänen diplomu ruodo. Filmu kuvattih Vodlajärven puustos, se sanalou ristittyzis, kudami yhteistäv suvaičus muusikkah da Rahvahan perindelöy. Minulle on tärkeä osuttua venel libo ulgumualoi selejille minun oma mualazi, kui hyö eletek. Meidu yhteistäv suvaičus kodirandah, omah ruodoh da toine toizeh. Filman pohjah on pandu Toive ansamblin pitky aigaine histori. Ohjuaju osutti, kui kesäl ansamblih kuulujat kerevytäh Vodlajärven puustoh, choma luondo da hiljajus innostau taideh ruodoh. Minun mielestä se filmu meidän Vodlajärven lomas on ylen kohtinainen, avunainen. Filman luodijat hyvin osutetti, kui myö tunnemmo hitsiesiä. Olemmo osakkahat, perehrounu. Kuvavusruodu alkavui vuvennu 2022 Vodlajärven varispöldökyläs. Sinne Toive ansambli kävi harjoittelemah, opastumah uusi pajoloida tanssiloi, luodimah konsertuprogrammui. Dokumentu filmua Toive ansamblih nähti ei vie sua katsoa internetas. Pluonois on ensimmäi osuttua sitä koko venen dokumentu filmoin festivaalilois. Tässä olivatkin kaikki aiheemme tällä kertaa. Hyviä uutisia teille, näkemiin!